Kilpailu meni nopeasti ja päivä oli erittäin lämmin ja keli suosi. Mitä mieltä rasteista? No rastit oli kyllä haastavia ja varsinkin tuo kelkkaosuus oli erittäin mielenkiintoinen tehtävä, että meidän squadin sisäisessä kilpailussa niin on tällä hetkellä vissiin neljäntenä tai viidentenä, eli se oli erittäin miellyttävä tehtävä ja se oli ehkä parasta. Ja sitten tuo täyteisillä ampuminen, niin siinä on aina semmoista tunnetta, kun pääsee haulikolla ampumaan täyteistä. Täällä nautitaan intialaista kanapataa. Kyllä. Taistelee perusevääs. Kyllä. Meidän tiellä pitää. Mitä se Jorma näyttää? Hyvältä näyttää, se on selvä. Hyvä. Eikun vaan, tarkkoja osuja.